Siinä on portti tuohon kaupunkiin. Ei ole vaihtoehtoja. Vartijasta pitää päästä eroon. Se pitää hoitaa kerralla. Se ei saa ehtiä hälyttää. Onko valmista? Kyllä! Yksi juttu. Takeru, eihän tällä alueella ole pimeää tornia? Ei, jos ei lasketa tuota kupolin sisällä olevaa. Sitten hän... Niin, et voi harniskoitua, mutta... Yritetäänkö? Joo! Patamonista! Angemon! Digivoituminen sen sijaan onnistui. Angemon! Hä? Nopeasti! Se ei onnistunut. Muutuin takaisin. Älähän nyt. Se Angemon. En tiennytkään, että Patamon voi digivoitua sellaiseksi. Tietysti, mutta ei pimeän tornin yhteydessä. Eli Hikarin Taelmonkin voi? Siitä tulee Angevomon. Siis Angemon ja Angevomon? Olemme aikamoisia, vai mitä? Veemon! Sinun pitää muuttua Super Angemoniksi! Kyllä! Sinun täytyy pystyä! Keskity ja muutu! Mahdotonta! Älä naura, Patamon.